Kaksi vartija Sirva oli sitten kyllä radalla ja häntä nousee sitten mukaamaan siitä. Sitten vartajan on Vilhan Pohtinen, rota 4, kukaan kärjenvaltuus myöskin Iiris Limanto Gladiusista kakkosradalla saan ja näin. Sulla sitten viimeisille altaan välille edelleenkin vartijan taitaa hyvenemään tätä palettia johtaa siellä 16 paanaltaan ja näin vartijalle sitten 2002 syntyneenä 14-vuotiaiden kilpailijallisessa uudessa. Kiitaksi menee tämä maaliitelma ja Sinisen Mantään ja Vilma Hottinen taitaa viedä tämän eränä kyllä. 18 ja 54 on Hottisen tulos.